Lähdetään siitä, että mulla on sellainen kuvasusta, että sä oot aika semmoinen lähtökohtaisesti energinen ja aikaansaava ihminen. Joo. Ja usein sellaiset ihmiset hakeutuu myös esimerkiksi nyrkkeilyn pariin. Siinä ei. pääsee purkamaan jotain. Onko sullakin käynyt näin? Indeed. Mä, mun on ollut tosi vaikea löytää tavallaan omaa paikkaa ennen nyrkkeilyuraa täällä, koska just on sitä energiaa tosi paljon. Sitten ei tiennyt yhtään, että mitä niinku elämältä haluaa tai yhtään mitä ja ei oikein osannut purkaa sitä oikealla tavalla, sitä energiaa. Sitten se oli vaan sellaista epämääräistä niin meno menomeininkiä, milloin missäkin ja koitti niin ihan väärillä tavoilla tavallaan purkaa sitä energiaa. Ja sitten meni sinne salille joo. ja se jotenkin tuntui paikalta, jossa sit on hyvä olla. Joo, se oli niin kuin se tavallaan sopi sitten kuin nyrkkisilmää. <laughs> mä menin sinne salille, mun yksi kaveri oli sanonut, että hei, että mene sinne, että valmentaja vetää sulta niinku mehut pihalle. Ja tämä oli mun mielestä niinku houkuttava. Mä olin vaan, yes! Ja <laughs> sitten menin salille. Ja oikeastaan näin, mä, mä sitä hetken mietin, ja näin vie semmoisen, mä kutsun sitä ennen uneksi, koska mä näin semmoiseen unen, että mä olin iso areena ja mä ottelin siellä. Ja mä katsoin itseäni silti yläpuolelta. Ja sit mä mä heräsin niin mä olin vaan, okei, okay, merkki, mä menen salille. Ja sitten, mä menin. Tiedätkö mitä? Usein menestyneet ihmiset sanoo, että heillä on kyky visualisoida jotakin asioita elämästään. Joo. Ikään kuin katsoa ulkopuolelta, että tietysti, mä teen nyt tässä podcastia ja niin sitten mä visualisoin, että tässä mä olen ottamassa palkintoa vastaan Suomen suurimpana ja parhaana podcastin tekijänä. Menestyjillä on kuulemma usein tällainen kyky. Joo, ja se on tosi tärkeää. Mä en sano siis sellainen. <hysynti> <hysynti> mutta toi on totta, koska siis kaikki mitä mä oon ajatellut, että menee tavallaan vähän, ensinnäkin vähän päästään irti siitä, mutta on silleen, että Mä hoidan tämän ja niin kuin näkee sen, että just paljon käyttää niin kuin, ö, aivotoimintaa, just niin kuin mielikuvitusta siihen, että niin kuin näkee jo sitä, mitä tapahtuu, ja tavallaan elää sitä jo ennen, mm. niin tämä on kyllä niin kuin tosi suuressa roolissa. Koska esimerkiksi mulla on ollut yksi semmoinen yrkeilykollega, joka astui kehään aina silleen, että taas mä varmaan hävin niin haja tuomiolla. Oho. Ja se every fucking time, niinku tyyliin tosi usein hävis haja koska hän meni jo sillä asenteella. Eli sä jo laitoit sen lopputuloksen itselle sinne. Joo. Eli sen takia mun mielestä on aina tosi tärkeää siitä, että mitä sä ajattelet tai mitä se alitajunta niin syöttää sulle. Tai puhut sä itsestäsi kauniisti, rumasti toisista. Mitä sä ajattelet, kykenetkö sä? Koska jos sä ajattelet, että sä et kykene, sä et kykene. Mm. Pystyykö mieltä sitten kuitenkaan määränsä enempää tuossa juksaamaan? Jos sulla tulee epävarmuus, että ei tästä perkele mitään tule, kyllä, niin pystyykö sitä juksaamaan? Kyllä pystyy, mutta se vaatii tosi paljon siltä mieleltä. Että mullakin on ollut tosi, äh, sitten mä urallani, ollut tosi masentunut jossain kohtaa ja on ollut syömishäiriöt ja muut. Niin on ollut niinku tosi vaikeita aikoja ja silti niinku on mennyt sinne kehää ja se on ollut tosi, niin kuin, ei ollut mikään niin kuin, voittaja fiilis, mm. mutta silti joka tapauksessa mä oon tehnyt silleen, että mä oon laittanut hyvän piisin soimaan ja, ja tota, ollut mun huoneessa ja kuvitellut sitä voittoa, että mä oikein niin kuin, tunnen ja tuuletan sitä, että, niin kuin, että mä tein sen hyvää ja kiitän itteeni. Että vaikka se mieli ei ole yhtään ollut siinä mukaan tällä, sitten mä vaan niin kuin, lähdin lähin leikkimään ja niin kuin, näyttelemään sitä. Mm. Ja, Öö, no ei se ihan aina toiminut, mutta suurimmaksi osaksi. Joo. Mä mietin omaa tarinaa. Mä oon joskus puhunut etukäteen jotain tulevia vaikka tärkeitä puheluita läpi. Joo. Et mulla on ollut sellainen tunne, että jossain vaiheessa noin soittaa ja vaikka tarjoaa mulle tätä juttua. Joo. Ja tietysti ainahan niin ei käy, mutta joskus on käynyt. Niin mä oon jotenkin mielessäni käynyt sen jo läpi, miten mä siinä hetkessä mahdollisesti reagoin. Kuulostako sitä sun vasta houdolta? Ei kuulosta, koska sä kutsut sitä luokses. Tai tiedät sä että niin että sä, sä jo vähän niin kuin tiedät, että sieltä tulee. Mä uskon hirveästi sellaiseen, että niin kuin, että mikä ei ole sattumaa. Mm. Et, et, ja tavallaan, että kaikki mikä kuuluu sulle, niin tulee sulle. Mm. Mutta sä, sä tiedät sen niin kuin jossain sielussa. Mm. Ja sitten sä, sul ehkä itse voi olla semmoinen, että et tää on nyt vaan joku, mutta jos näin käy, niin sä alat sitä. Niin mun mielestä on vaan tosi hyvä ja kertoo siitä, että sulla on vähän siellä niinku yhteys auki <laughs> ja aivojen välillä. Niin, niin ehkä sitten. Ä, susta on julkaistu muutama vuosi sitten hieno kirja, ja se on tietysti äänikuuntelusta löytyy, kirjastoista löytyy, varmaan kirjakaupoista ei enää löydy, koska kirjakaupathan pistää aina ne, Joo. nehän häviää johonkin Joo, ne on no, vähän mutta kyllä varmaan jostain suomalaisesta saattaa, ja jos niinku pyytää, niin. Joo, pyytämällä löytyy, ja äänikirjakuuntelusta löytyy. Joo. Siinä sä oot paljon avannut asioita, mutta kun mainitsit syömishäiriöt ja masennuksen, niin mihin, mihin, se sitten liittyy siinä nuoruudessa? No se oli just sellaista niin siskipuilu, siis tuskaa, mitä ei osannut niinku, millään muulla tavallaan hallita, kun se sillä että alkaa hallitsee sitä syömistä. Ja tavallaan ei oikein tiennyt, ei sanonut sanottaa. Ei mä, mä en ole ikinä, niin kuin mä oon ollut sellainen, kuule kivi, että mä en ole kauheasti puhunut koskaan kenellekään, mitä mä niin kuin tunnen sisällä ja näin, niin se on ollut niin kuin, yksi syy että on, on, ollut niinku, on ollut tuskasta Joo. sisältäpäin. Et, ja siis niinku teinivuodet, come on, kaikilla on melkein <tus tuskaisia teinivuodet. Paitsi Anskulla, siis hän on sille ei, hän on vaan tanssinut. Ei hänellä ole ollut ihan hyvä, mä vaan sille kiva, että jo Niin Ansku on siis sun puoliso. Tanssitähtien kanssa ohjelmasta tuttu tanssin opettaja. Se on totta, että et kyllähän nuoruuteen kuuluu kaikenlainen kuohunta, mutta mut sehän on aika upeeta, että sitten se tosiaan se nyrkkeily se, että koutsi sanoo, että mä veden susta kaikki mehut pihalle, niin, pihalle että sä todellakin tarvitsit jotenkin sitä. Joo. Se mä, sopi sulle. Joo, mä oon ollut semmoinen niin tosi temperamenttinen ja kunnon pässimpää. Ja tää mun... Sähän oot porilainen. Joo, no siis mä tunnen porista niin kuin silleen, että mitä muuta sä voit siellä tehdä. Ja pori oli siihen aikaan vielä niin kuin kunno, se on niin nyrkkeilykaupunki, että sieltä oltiin leivottu niin kuin viimeisiä olympiamitalisteja. Niin tota, mä tarvin niin kuin tarpeeksi kovaa silleen, että ei... että... Mä tarvein sitä nyrkkiä mun naamaa mm. oppiakseni tästä elämästä sen, mitä tarvii. Mm. Koska toinen vaihtoehto olisi sitten, että mä olisin ollut niin kuin rikollispuolella. Et ne, ne oli ihan siinä, niin kuin kulki vähän, että mä kukaan vähän pohdin, että pitäisikö vai, vai mitä pitäisi. Ja, ja tota, et tavallaan et tosi läheltä myös näki sen, mutta sitten jossain niin syvällä sisemmässä tiesi, että Musta on paljon enempää ja niin mä en niinku tollaista mm. elämää, että ei se anna mulle yhtään mitään.